improvisoiden stand-up-komiikka. Aplodeja. Tosiaan on Holmström, ei oo mun sukunimi. Tosiaan, improvisoiden stand-up-komiikkaa. Mä menin Talent-sarjaan. Olikohan sitten koulussa ollut jokseenkin epäselvässä tilassa, kun olin siihen ilmoittautunut. Elässäni koskaan ikinä ollut lavalla muuta kuin joku soitti kädessä silleen. Ja sitten niin kuin ainoa hauska juttu, mitä siinä lavalla tehdään, kun ollaan silleen joku mumma tanssii siinä häävalssiin, sä oot silleen. Niin se on niinku hauskaa silleen. Se on niinku koomikon ura ollut niinku lavalla tähän asti. Sitten mä tuun tänne, mä oon junassa. Sitten mä sanoin, että joo, että mä osallistun kaverin kanssa, että tähän ja osallistun sähkösiistumetteihin. Ja sitten mä katsoin sitä lappua ja sitten siinä lukee stand-up-komiikka. Mä sanoin, voi vittu. Mitä? No eihän mä sitten sano aikaiseksi siinä junassa mitään kirjoitettua. Niin mä olin silleen, että no otetaan pois aivoista koko juttu. Sitten tulee mun vuoro mennä talent tän skaban lavalle. Mä menen siis silleen. Aiheena on siis aurinko ja energia. Ja täytyy niinku tälleen niinku kieliruskeena, mut totinen kieliruskeena mainita, että se ei oo kyllä mitään paskapuhetta, että tää on aurinkoinen mesta. Ja että kiitos teille siitä, että mä kiitän teitä nyt. Että mä taputan teille nyt. Jäte mulle vielä, mä tämän tiedän, että joku idea, kun joku tajusi, että nyt ei, mutta tosiaan, ammattikouluja me olemme, eikö vain? Ammattikouluja! No niin, mut hei, tältä amisten pitääkin kuulostaa, kännissä tai ei. Hyvä onnia, paljon voittoja, hyvä onnia, kiitos! Hyvä onnia. Siis oli se vitsi, se tekee tästä kyllä sitä stand-up-komiikkaa. Voi hyvä. Vitusti rahaa nyt laajatte tuomarit sinne. Wuhuu, onnia voitti, wuhuu, onnia voitti. Ai kato, laskuvarin hyppy, onnia voitti, meillä on se silläkin ala. Espoolaiset siellä Vestekissä miettii, niin tässä 300 miljoonaa, me tiedätte just tästä, niin rakennetaan semmonen, ei sitten, ei me opeteta mitään, lahjitaan ne tuomarit ja väitetään, että me opiskellaan tätä alaa. Ei me siellä olisi tavalla kuvasta, että mitään. No, me voitettiin se ala, joo. No ei, onnia on kiva koulu, mulla on paljon kavereita siellä. Miro, joo, se on. No, täällä on paljon muitakin kouluja. Tosiaan, aurinko ja iloa, ammattikoulut. Mä puhuin amiksista sen takia, että me kaikki, me ollaan hyviä tyyppejä oikeesti. Me ollaan ammattikoululaisia, mutta me jokainen ollaan saatana saatu kuulla niiltä Helsingin keskustan ja Töölön, niiltä lukiolaisilta, että missä sä oot koulussa? Stadion ammattiopistossa. Sitten mennään niiden lukiokavereiden kanssa ryhmiskelemaan niiden juomiaan sinne ja sit sä oot siellä joku väljähtänyt Lidlin missä kädessä. Ja siis niinku, siis se on käsittämätöntä. Sit sekin, että siis järkyttävää sortoa. Siis kun mä oon, mun kaverit rakentelee niitä autoja, niitä Toyota Corolloja ja ne rakentaa niitä teipistä ja putkesta ja vaikka mistä liimailee ja niinku, vaikka mitä tekee niinku itse, semmonen do it yourself homma. Niin meillä semmonen niinku kuskeja jätkä juo, siis lakia me kunnioitetaan. Auto mahtuu 5 tyyppiä ja meitä 8. Mutta siis me ollaan rakennettu siihen, totta kai, miksi rakennellaan kaikkea, niin